Thank you.
Rakkaat varkautalaiset ja varkauden mieliset, jolla Happoradio. Voisiko nähdä teille? Me sisällekin loppuun.
annetaan rakkaus. Tunneiden kuohussa, raksikastunut luokolla. Läsnä ja tasolla, se on sallimista luokolla. Tahto on vahva nyt, ehkä selvänä ja tahtikas. Itse on elpynyt, vielä luota olla toiveikas. Silloin ihoa ja hiuksia, kämmen sinua nopeas. Musta sukkaisuutta kertoo, viimeinen viini juomatta. Sitten kesi hapolet narivat, rikko tauti havoitteet. Se on päättymätön tarina, sydämistä niitä johtuneet. Se on himoa ja tuntuu, ja tunnen päästä eikä muu. Se suhtaisi olta pelkoa. Yeah.
ja paraisku. Joku ei laulaa, tulemme sinua tänne. Häntä ja piinaa, minä en ketä laulaa. Mutta tätä kokikaa, kun meidän päät on. Ja kenen meina tahtoo? Kiitos. Mikäs on muuten meininki itse kullakin säännöllä? Se on silmiin. Se on semipatsiniksen käännössä. Seuraavaksen on naisnäkökulmasta. Vakava nainen. Oh, yeah, baby,
Kiitos. Saataan sitten hirveän tuore kappale. Laulu. Työntää valopalloa. Thank you.
Siitä kun risti päin kasvaa liian suureksi ja tulisit natisevan viivan sissaan ihmisen pyörä. Se on tuolla, aina liikkeessä nopea. Olla liian taukumis, olla toivonen kumis. Tehti kuka tuo. Olla piima ja hetkeä, olla liukka hetkeä. Laikasta mukaa, ja jätän kuin merikatoa. Olla tiukka ja kätevä, olla oikea kätevä. Thank you.
Thank you.
Mutta mahtavaa, että teitä on näin paljon täällä. Kiitoksia kaikille, jotka he eivät puhuneet, koska seuraan sanoen tunti sitten tässä torille lämpimmin menee aikaa, kun saa vettä ja tässä siis kentää. Onneksi ei kerätty nosentua sen pahe. Täällä kotikulmilla kun ollaan, niin tekee hirvittävästi mieli soittaa tämä kappale. Mitä Suomessa tulee? Lapsi on vaiti, ja sormet komessa, kun pairavat sanan tyynet katkovat. Poikanen kuule, tää on meidän retkemme, kuviota suurentonta varten on. Ymmärrät jo miettein, miksi jatkoimme meidät. Eikö se auton on syyni, että kadun kaikessa kuuleen? Perintöni ainoastaan. Eikö se auton on syyni, että jota Suomessa kuuleen? Yeah.
Riippuvuudesta on nimetään Hirsikuun. Päästä teidät nyt tuo rakastumasta.
Kaskettimista Klaus Klaes Suominen. Kinarassa Aho Harmasalo. Kiitos, hän on Aki Tykki. Ja seuraava kampoon nimetään Rahmat tulevaan. Thank you.
Thank you.
Viene per il lentatore, lo cammino lejos de ti. Yeah.
mangiare o questa testa. Porto mia voglia, il mondo è una bassa. Grande! Papà, questa passa per due volte. Ihan rehellisesti kiitos, että otitte meidät tänne keikalle, sillä yleensähän tilanne on, että keikkajärjestäjä pyytää bändiä. Nyt tilanne on, että me uhkasimme, että käy huonosti, jos me saisimme tänne keikalle. Ja sanottiin siis keikkamyyjälle, että Itä-Suomeen mielellään siitä varkoon Suomessa, että paitsi ei ole suuri. Keikka täällä paikalle ja tässä on. Esimerkillistä poimitaan. Joku näistä teistä vie minut pois paljosta. Ja rakkina, minä mä jäin kauas, varkauteen. Päästä jääneen pois paljosta, mitä vaikka mä olen kauniolle, kauniolle. Mitä suuratte ja jaksatteko kuunnella vielä yhden laulun? Otetaan 4 minuuttia sen käsisoteis kanssa. Soitaan vielä yksi laulu, haikautaan vähän nuoruutta sitä aikaa, kun kontrastit olivat jyrkkiä ja niin edelleen. Kyllä te tiedätte. Tämä on Che Guevara. Miehes olet luonut,
sen viini aion menettää. On niin helpotaista, että se kuvottaa. Ja kun te suutelette tahtaa olla muualla tai joku muu. Jaksin muistestasi tukat oman Chegevaraan. Kun me kaatte sen kylkyt, eiksi löysin itse sitä taataan. Ja kun aamalla alkaa pysti luon, kun me siellä nostamalla sitten. Come on, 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 come on,